hyvät katsojat, nyt on vappuaamu ja täällä on teekkarikaste kohta tulossa. Tässä takanani olevaan lähteeseen tulevat teekkarit, eli lakin saajat, kastelemaan kohta ainakin jalkansa. No niin, hyvä Vaasan vappukansa ja oikein paljon tervetuloa tähän teekkarikasteeseen, joka nyt jo 10. kertaa järjestetään täällä Vaasassa. Laitetaan seremonia heti käyntiin. Meillä on täällä siellä alhaalla kuorma. Se miten on jättänyt, sen me tahtomme unhoittaa. Seuraavaksi haluaisin toivottaa tänne puhumaan Vaasan yliopiston rehtorin Matti Aakutti. Hyvät teekkarit, tuttilaiset, hyvä juhla. Ensimmäinen 5.2013. Vieressäni on veteraaniauto, se on BMW. Kyselen myöhemmin kuljettajalta, mitä vuosimallia se on. Pääsemme kuitenkin tämän auton kyytiin. Olemme nyt täällä auton kyydissä sisällä ja vieressäni on auton omistaja. Voitko kertoa, mikä tämä auto on, kuinka vanha se on ja monesko auto kenties sinulla? Tämä auto on BMW 2800 malli ja valmistusvuosi on 1970. Auton ostin 3 vuotta sitten Pohjois-Ruotsista. Autolla ei koskaan ajettu talvella eikä myöskään ruosteisilla teillä. Eli auto on täysin ruosteeton. Tämäpä mielenkiintoista. No, mistä sait idean hankkia tällaisen kaunottaren? Olen aina ollut kiinnostunut veteraaniautoista. Minulla oli aikaisempi veteraaniauto, oli myöskin BMW. Oli semmoinen pienempi malli. Tämä on erittäin harvinainen Suomessa tämä korimalli. Että näitä on. Tämä oli niin kallis auto jo Ruotsissa. Olin itse Ruotsissa töissä 70-luvulla. Ja olin siitä vuoden BMW:n Tukholman korjaamolla autopeltiseppänä. Ja ihastuin silloin BMW:hin, että minulla on näitä nyt ollut. Tämä on 25. BMW. Hyvät katsojat, kuulitte aivan oikein, 25. BMW. Se tarkoittaa, että auto on varmasti
hyvä. Tuossa on kuusisylinterinen suora kuutonen, eli mikä on BMWn tyyppi yleensä. Siellä heille eivät valmista V6-malleja. Ja tämä kuutiotilavuus on 2800 kuutiota ja hevosvoimia on 170. 70 huippunopeus on noin 190 km tunnissa ja 0 sataan tuommoinen 9 sekuntia suurin piirtein. Ei olisi uskonut, autossa on tehoja. Eli auton tehot siihen aikaan olivat aika harvinaisia. Tämän tehoisia autoja ei oikeastaan löytynyt. Ei ainakaan tämmöisiä sarjavalmisteisia autoja ei ollut vastaavia. Ja autossa on erittäin hyvät ajo-ominaisuudet. On vielä tänä päivänäkin verrattavissa näihin tänä päivänä valmistettaviin autoihin. Tulin tänne 1,6 Nissanilla ja pidin sitä suht kohtaan mukavana, mutta tämä lyö kyllä tehoissa sen aivan täysin. Sitten sä aukasit sieltä tommosen paneelin, mikä tuo on? Tämä on niinku, täällä on tämä, se on niinku tämmönen kello, jolla saadaan lämmitettyä nämä sisätilat ja moottori. Tää on niinku suljetaan sitten vaan. Hetkinen, lämmitetään sisätilat ja niin, eli moottori. Se on semmoinen pensamo, se mitä on nämä Ebenbescherit ja nämä Webastot. Ahaa, just joo. Tämä on se ruotsalaisvalmisteinen laite, mitä ei enää tehdä. Joo. Eli tässä löytyy vielä Ebersperserkin sitten. Ei tarvitse moottoria käyttää. Ja nyt me käynnistimme tämän ja kuunnellaan. Käy kun kello. Joo. No mites tää auton harvinaisuus? Onko näitä monta Suomessa? Tietojeni mukaan noin 5 kappaletta löytyy Suomesta tällä hetkellä.